mä oon kuullut, että sulla on aika raju määrä vaaleja takana. Ymmärrätkö mä oikein, että sulla on 8 vaalit takana? 8 kuntavaalit on tässä että vuonna 1996 ekaa kertaa, että kyllä tässä muutamat vaalit on tahkottu. Mitä jos se 96 vuodesta lähtee ja miettii tähän päivään, niin onko ne ollut samanlaisia, että onko joka vuosi tai joka kerta erilaisia vai? Kyllä ne aika erilaisia on, että se on ehkä tavallaan ollut se, että silloin oli laikkuja ja sitten oli Turun Sanomat oli se työjuttu. Et nyt tavallaan on hirveä määrä erityyppistä mediaa, mistä on vaikea olla pois, kun ei tiedä, että mikä mihinkin vaikuttaa. Mutta silloin se oli tavallaan selkeämpää. Että aika pitkälti niin kampanjaa mitattiin niiden Turun Sanomissa olevien mainosten mukaan. Jos nyt vertaan niin vuoden 2021 vaaleihin korona-aikaa, niin onko se sosiaalisen median merkitys ollut sinusta tärkeämpi vai onko se ollut samalla kuin 2021? Joo. Some oli silloin varmaan aika merkittävää siinäkin mielessä, että silloin ei voinut kohdata ihmisiä oikeasti. Ja ainakin mä tykkään siitä, että näkee ihmisiä niin kuin ihan paikan päällä. Niin kuin mä ymmärsin, että säkin tykkäät kohdata ihmisiä. Joo. Tosiaan nämä on mun ensimmäiset vaalit. Ja on kyllä ollut melkoinen kokemus. Joo. Itselle tosi tärkeä arvo on eri-ikäinen oppiminen. Ja tässä välillä kun miettinyt, että miten tästä vaaleista tulee käymään, niin mä oon pikemminkin ottanut tämän oppimiskokemuksen alusta loppuun. Miten ikinä käykään, niin vitsi tässä on oppinut tosi paljon. Joo. Ja sehän on vaaleissa tärkeintä, että sit kun on kaikki tehnyt, niin lopputulos on sit se mikä se on. Että sitten ei voi niinku tavallaan, jos on laittanut itsensä peliin ja sä oot tehnyt hienon kampanjan ja toivotaan nyt sit sunnuntaina, että kello 20.00 niin turkulaiselta tulee reippaasti meille molemmille. Todellakin.